Metal Gear oli yksi ensimmäistä, ellei ensimmäinen hiivisköpeli. Se oli vallankumouksena aikanaan sen mutkaisen pelattavuuden, suuren määrän erilaisen tasojensa ja syvemmän tarinan kuin sen ihmiset olivat tottuneet kokemaan peleissä. Metal Gear muutti kyllä tosiaan pelimaailmaa, koska siihen aikaan pelit olivat oikeastaan ammuskelua ja toimintaa. Mutta Metal Gear ei ollut pelkästään sitä, se oli myös selvityspeli. Tärkeintä oli päästä vihollisten ohi ja hiipiä, kuin vain hyökätä suoraan päin. Pelissä kumminkin on muutamia ilkeitä mokia, mutta kumminkin pelattavuus oli alkeellista, mutta se toimi oli hauskaa. Pelin alussa ammuksiin säilyttäminen on erittäin tärkeää, joten voit olla varma, että vihollisten ohittaminen on fiksumpi tapa. Myöhemmin pelissä valitettavasti sinä saat liikaa panoksia ja lopulta on helpompaa vain rätkeä viholliset kumminkin. Mutta puhutaanpas nyt pelin huonosta puolesta. Ensinnäkin peli on vaikea. En tarkoita sille, että se olisi liian huono. Ei, en pääse ohi tällä tasolla merkityksellä, vaan minne hittoon minun pitäisi mennä tällä tasolla. Jotkut tehtävien pulmat ovat niin vaikeita, että sinä joudut tunnin tai parikin rappuun päätösi, että mitä helvettiä sinun pitäisi seuraavaksi tehdä ja jumitat yhdessä kohtaa monta tuskallista minuuttia. Mutta kun jotkut tehtävät pystyt ratkaisemaan helposti kuuntelemalla ja vain käyttämällä aivonystyrasi, mutta jotkut ovat naurettavia. Et halua istua koneen ääressä ja yrittää tajuta tällaisia asioita. Se on erittäin turhauttavaa. Turhautumisesta puheen ollen on aika puhua pelin ärsyttävimmistä osioista, takaisin menemisestä. Jos et pidä takaisin menemistä peleissä kuten Castlevania tai Metroid, sinä tulet ehdottomasti vihaamaan perääntymistä Metal Gearissa. Sinun on mentävä samoja tuttuja reittejä alueiden kautta ja voit myös taistella samoja vihollisia samalla kuvioillakin. Odottelen saman vihollista siirtymistä oikeaan asentoon, eli missä voit hyökätä, käy vanhaksi noin 7 ja 8 kerran. Kuten pelattavuus, esitys on ylä- ja alamäkeä. Grafiikka on itse asiassa aika hyvää, mutta ei miten kovin ihmeellistä. Animaatiot jättävät paljon toimimisen varaa, kuten yli 2 kuvaa. Mutta kaiken kaikkiaan peli näyttää hyvältä. Musiikki on kumminkin eri asia. Ei musiikki ole sille missään nimessä pahaa, mutta se soittaa samaa ainoaa kappaletta melkein koko ajan. Ja kuunnella samaa kappaletta 4 tuntia putkeen saa sinut jo laittamaan koneen kaiuttimet ihan hiljaiselle. Mikä pelissä todella loistaa eniten on sen juoni. Vaikka se ei ole Sons of Libertyn eposmainen juoni, silti Metal Gearissa on vankka tarina. Tarinassa on yllättäviä käänteitä, kuten melkein kaikissa Metal Gear Solid-peleissä. Suurin osa tarinasta kerrotaan koodipuheluiden kautta. Se ei kumminkaan ole supervakuuttava, mutta se pitää sinut sen aikaa kiinnostuksessa, että pääset helposti yli keskinkertaisten osioiden läpi. Jos voisin suositella tätä peliä, en oikeastaan suosittele sitä normipelaajille. Todennäköisesti, jos et ole hardcore Metal Gear Solid-fani kuten minä, tai retro-fani, sinun kannattaa välttää tätä peliä. Pelissä on kuitenkin jotakin sitä retro-sarmia, mutta siinä myös on paljon asioita, joita olisi parempi jättää unholaan. Eniten saat irti pelistä on mielenkiintoinen taustatarina Snakeille ja Big Bossille. Jos haluat kumminkin hommata tämän pelin, älä missään homman NES-versiota, se on täysin surkea. MS-versiot ei koskaan ole tullut Suomeen, mutta se on olemassa Metal Gear Solid 3 erikoispainosversiolla toisella levyllä mukana, kuten Metal Gear 2 Solid Snake. Ja siitä puhumme seuraavaksi.